No mun alken vuotoskooli tietysti tjeja jahkasadjan mullekin tälle ostamlusjuodi vihtelykin jälji. Ja mun siis kuulu oppi Poronjarkkas ja toppelimme hinternahta. Ja tietysti mun pohtin äitiäydessä ja mun vanhemmat pukti mun skuuli ja kuulti muu tietysti pukti skuuli ja meinikin kuulti muu lohkonut mut puheraamana kuulti. Muistan muahti tsuikki johtaneet siellä kai. Tuolla tuu on pälli, ei ne kakas tohka, tuolla tuu kaimaan pälli. No, ja mun ennen suaina niin kassikoutelinkin. Mun aina ohtikin närämaana enkä mahdollekin oppia skuulis, mahdollekin tämän muun luokkas. No, että oli viisuoli aippa samas. Ja jo tatskalta tahta alkuun, kalli jo alle mihin ahkikal. Vuostas lohkai, tserjahkas, aivan maassa olemme luhteen. Mutta tämä oli lihku. Treidan, että ihmisten skuulan po kuoktimaanu, tjakse ja kuoktimaanu kidat. No me pääsemme te lähkette rohtusteet skuulikaska. Kolmas lohkas muistan, missä ei skuulla oppe mait kohtuukin hysmustyöllä. Det visste kosta smitt ja rystasle kauppidal. Ja tänä ikki leikitä, että odda skuulla, liikki alkan huksa odda skuulla. Teki tälle kallekin jo, kun minä kolmas lohka ei poidi, mutta kalli jo karvista skuulla, mutta kun mullekin nuppilohkas. Te me kuulemme tällä huksemme skuulla, ja kuhkin eri oppi, tälle lennoulu visti tappi kouteenusta. Ja minä tiedän paljon kohdassa, leikaltka ja odda skuulla lähti. Ja hirveän vuorotaan musta tietysti sihke maanan ja ohpehdin ja vistin skuulla joudi heikinlikki liivarra huistoora vuorotaan musta mohta tältä hoddaa skuulaset. Ja tietysti mi on viehkäleimi tokkoan hoddaa skuulla kehtsä, koska tälle huksiman hoddaa skuulla. Mutta tälle kun heitsellekin stihki, me mie päässä tokko, mutta kridjaikin, että ei sohnaa päivit, teemi maana tokko viekaihtän skuuliin. Ja kanon tietoppelikin nu älli ollut lajat. Ja vaikka eilen viisusti joskin viisu kaskasäin, niin helmel pohtan kanssa satseen, mutta koske. Mutta mikä lahpuimme tohko. Ja ehkä tietää se kokku, mikä päässä holkos. Ehkä on se huusi koko olkusmannat. Ja muhtumin saattimme suotnia vielä lasereikkinen olkus. Ja muhtiin mahtaa puhun, niin muista kallekin siirros suvun ja hirmoin hälki pallaa. Ja miitä olisikin vähän storjan puolella. Mikä täällä lahpo, missä te hitsa ei tappu. Mutta niitä kun missä kuuli johdosta puhuin, tuo kyntenahti. No mielestäni tuolla on patseloivi, viisi on sattuun ja raahpi jaamalla ja jos on johksa. Ei se takal pelihkin, tohku jotsu mannassa se tatsu tuohon skuuliin. Ja kun tiedätkö, että odda skuulla te kaikki kaaravuoni täällä odda skuulla. Te mikä tietysti, te kun mulla olikin neljä lohkaa, teille karvissa odda skuulla. Ja te mi pääsemme tohko vaadat. Ja teppelekin nu issoros olullaan ja nu ei te tapsinut kalle maanaikin lähti johonkin aatellaan ja se skuullaan ja lähti johonkin lohkaili serra klassalla ja teille ei muistan maittoppeli nu hirveän liekkas. Tämä oli nu paahkasta skuulla. Ennen kuin tuohon pariskuulla, koska meillä ei mitään Poronjarkkas. Toppelikin morronmaanat. Mutta tällekin takarommaana sännissä, mä olisin lohkena, että pahkajaatsin tässä liikkii hystön skuulla. Ja tein leikin nu paahkasta paljon. Ja muistan mainittappeli huin jalkas. Sihkeri kun löi kovaa lakki lahti, tällekin nun jalkassa kun mi viehkahtappe, kun maana viihti, että huin jalkas. Ja tästä tammili mi kalle tän pariskuulassa mi odaskuuli mai poodi, täli tähtä skuulapellu, maina ringiikki sisään. Ja kun tänne ringiikki sisään, me pääsemme mannatte johonkin skuulalaini. No, te aikki manne. Te mun sitten opetsi.
Ja valti nohpäidjoahpu on tihti, kun mullekin jutsan, että makkaroahpus on takakaan valti, voi päässä vois roktopaat kotiin. Ja tässä nuuna mun valti nohpäidjoahpu. Ja nuko aalo laavihko olla ahpäidji pohti. Ja tässä tietysti vuostasluokkaa ahpäidjin. Ja vuostasluokkaa ahpäidjin tälle saamen kieli kaikki johpait. Ja kaikki johpait takkar vuokimeltä, mutta muun inkoinen ohpanut ahpäidskoulussa. Muillekin ohpait maana ei olles saanit lohkat. Ja tietysti minä vertin mukaan vähän vertinkalta niitä tämmöillekin ahpäidskoulussa ohpait muhtiin pustaavaihin ja jienai ja ohpait lohkaa vähän jolanaput. Vai ei tuossa muisti ollessaani. No tälle kun tälle vähän ottapäin jouli, te pohti oktaa ahku, te okta enni. Pohti jäärähin, että eikö sonatsusi luovusta niissä kirjahkas maana, oles vahkui. Mä en tiedä, jutsin tälle vissosta, että no maito meinit, no sigari karttaisi tällä. No mulla kannat, että no mun kanssa jätin huihähtäimisiin vissossa, olis vahkujauhkas kuules, no kun massa viisutammaan mun ahpaan, tän olis vahkus. No jälkeen hirveän hohtsa haakkain, että eikö tämän maana, heipä täällä tuu showtosta katteluhti. No maitte, ei täällä mahki vehki, tsirjahkasi maanat. No ei heediske, ai vouttosta takoi lähki ja ai arruun työskele ja mun alkin jotsi, oi, täältä kalta hänniä, mutta ei vaatte koihkean maana olkus koulussa. No, ja mutta koihki vähän joita koi hohpe, kun pääsi viekaita raavisolmuisissa, kun lähtee parikit. No, te muistin, että oktaakka mun kanssa vertin vielä täyttyit. Ipa tälle rostiin puolesta, tälle 30 gradia puolesta, no maanna kaikki kohta kalapun jaamasta pitan. No kala on tiedahtan. Tähän lääkimä johpua, färte ohpa kalapun ja färte ohpa mohta leggana. Kun arvia täällä tietyskänä kauppa huihti. Tihän niitä tietyskänä. Te mullekin ahpäidjiin muhtiin jäikin, mutta voddajakin maanus, vuostasoddajakin maanus, se kauhtsista mun sitten rektorin skoulassa. Ja te mun tällekin, mullekin alle nuorri, mun on veli kolmannen jahkaski. Teki pirrasi kolmannen jäikin. Ja tämä halttausparikin, tällekin mihaa parasaput. Ja te mainit, että nammaa kalapoppis kuulesta, että tätä oli just tarkilli. Mullekin nämä suuslusjohpan saamikielä tällä tai mun halliin tjäihtänä, mutta kuin mahtan saamikielä. Ja alkin jutsin, että nakal miikal verti vissä obba kalppavitsen skuuli ja jutsin, että ei pora, niin mun kalin jäädä tämän, että olisiko me lopi. Tai se ihkari lohketti, ehkä alle päälle tiudasta ja niin jaaput. Mun mä saapuin meidän inspektöörin, tai mahtan saamikielä, mutta mä huoskain mennä muun kaikki täällä tahtan makkar kalapakakasettet. Mä johkain myös kantturpäyttänältä ja jutsimme, ja mä kyllä voit kähtsän, tietysti mä join niin mä tämän kalppaamille jolkkupäältä johonkin päivän, mutta mä jutsan mä todistelevat. Ja vaikka lähin mahtaa saamikielä, kaltiuskin kostekkar kalppaa saada tinkut. Mä oon tengnimen kalppaa ja te mun lukana takal, mä jaalimme kouta keinus kuulla. Ja tinkuimme tän. No, mi pelätsi täällä poutityskin kalpa ja alle mihän kohki, täällä oli pännämeträ kohku. Ja te mun teitte viessohoittarin telohkin, te mannette seinä ei nauli tän. Tohko pajan päälle tän tarvikel kalppaa. No, otkal manne tietysti tohko ja naulikin tän pajan päälle kalppaa ja no mä annan te kähtsämme manjil. No ennen te mun noddaa kalpalle pännämeträ kohkuun ja paares kalpaamassa jo köyttyheinä skuulilla hilkon metr päälle. No tässä rehti meiltä niin huis omaa lahkolla, että mulla maita kun tiettyhän meidän, että
tällä saamiskuulla. Mutta ja tehty, tässä saatiin vähän suhtas. Ja huiju allukat mannil suikkutekkidan ja järmi tiedäskihkai, kun saamikelkalla paljon ollut tuoreahko tästä tarkella. Mutta mä kyllä tämän muistelin, että millä mehtiänkin hauta kiihti. Tällä okta färään väl mä eikö muisti tällä outaskuulla kähtsälämi. No letinläkin että kuitenkin suohkan tässä outaskuulla kulehkasat siitä. Ja johtsitin mun vahkus. Ja tässä olikin pidjon ahpahädjin, outaskuulla ahpahädjin. Ja skuulassa juuri liityskin rahkalan plana, mä meiltä kalkeen jouvutat tätä outaskuulla ahpuu. Ja ei tässä mihin, että kalviina kaljuahki jäki valtiimme sisäismaana, ja vaatse, että olles jäki ohtsitin mun vahkus. Mutta muhtumin, teillä ei piräisi ohtimlussuoi kahtsylyki vidas. Mä en miipa tälle kirkko johpuusdepartement lohkasi bitsi johtujalta kar outaskuulla kähtsäläimi. Norkkas. No, mun alkin juttusin, no missä on tie kähtsäläimillä. Missä ne lämmästä kar outaskuulla jo vihtamalla heki. Ja mun työskin tohpiin telefonia ja ringi, mun ringi tohkaa kohtuukin forssyksråd. Kähtsälän raldi. Joo, loppuun mun kai kuulin tänne, että joo, haiko talpitsi johtui. Departementille tohkihan tänne talkalki johtui, missä kuulajahkas faalaltakaan. Ja tai takkar, kun tällä käyn hutka halkan tänne logiakiskouluun jodalle. Ja jälkeen kähtseli mohtaa lääkö just tällä sahtpitsi kuulajahkas, että se myös kuule. Ja teillä kainat ja tästä departementille täällä tohkehan, että sahtas spehkasit tämän skuulalaakasta kuulajahkasatsi sahtavallis kuuli. Muu yli kuulajahkasatsi, niin telikin voikavuoda maanaikkaiden laakas. No, tässäkin järjennä haalia, kun minä vaarrymme, että kar kähtsälöitä nordnikin. Joo, mullakin joo, mikä saat kähtsälöitä nordnikin, valittikkal meiltä, millä kar kähtsälöitä jo vihtamalla hiekin. Tekal lokai lähtee ahkumaan, minun mennä. Läpä jurdiakal tuota, vihtamalla kun jäkiret kähtsälöitä, ja tällä hoitalla taan jäkiri tohkaan departementaan. Ja mun lokena, missä kun lähdössä plana, ja skuulassa juuri tohkaan tien, ja teitä lohken, eikö saatte, ehkä minä saatte valti, ja Charlie ohtsamaan, että pääsät kähtsälöitä nordnikin vasta. Ja minä kan Charlie meidän osaimme lopi. Ja te manjilta rinkiäkin mikki, ehkä minä saatte just plaanit sikkide. Voi siipeessä hättit ääräskouluun ja mä olen kähtsälöitä nordnikissa. Ja tiedätkö mun mielestä huisuatsista kouteen suokkaan, niin vihtamalla heikin outelisiko norkkaa ahpuussysteemali tänäkin. Thank you.